the country. Here we go back. This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling. Mä haluan tää kumminkin pitää niinku haastevideona. Tai no, haasteita tässä ei ole vielä nähty, mutta niinku vlogivideona ja pelikanavana ja ihan missä vaan. Niin, mä en nyt täältä iskältä tehnyt minkäänlaista vlogia, kun äitiltä mä oon tehnyt 2. Niin mä haluan tehdä täältäkin 2. Elikkä sit se on niinku 4. You know. Ja joo. Sitten tää on aika kylmä. Mä oon teepaidalla täällä vittu sortsella. Täällä tippuu vähän vettä, mutta ei paljon. Täällä näkyy 3 hevosta. Mä näytän ne teille sitten kohta. N-Y-T. Nyt täältä näkyy ensimmäinen. Hei! Mitä? Hello. Mennä siinä. Siis toi haluaa olla aina ensimmäinen. Siis ihan sama. Jos mä silitän tota tuolla, niin toi muuttuu mustasukkaiseksi. Siis toi muuttuu oikeesti ihan mustasukkaiseksi. se ei sitten anna hetken aikaa mitään niinku silityksiä, että se kääntää päätänsä tai sitten se menee jonnekin pitkälle, ettei sitä pysty sitä silittämään. Sitten tämä heinien syöjä. Tämä ei välitä yhtään mistään mitään. Tukkos tänne. Tule tänne. Hei. Hepoti. Tänne. Tuu vähän lähemmäs. No tule. Mä en tee mitään pahaa. Hei. Olepas tulla. Tää on tämmönen meidän karkaushevonen. Tähän on laitettu kunnon sähköt, että tää ei sit enää karkaa. Kerron kun mä ruokin jossain tossa kohtaa hevosia, niin tämä neiti tässä. Mä käisin päätä saatana ylös, niin tää näkyy mun pää päällä. Mä saisin siis tän siirrettyä tänne aitaukseen just silleen, että mulla on tässä semmonen ruokasaavi. Mä niinku oli silleen, että joo, ota tästä ruokaa. Mä kuljetan sitä tohon. Sitten mä laitan sen johonkin tohon. Mä droppaan sen siihen. Sitten äkkiä pois. Portti kiinni ja that's done. Toi sitten haluan näköjään tuon neiti tulle, että hän keskittyy nyt syömään. Että mä tulin aika huonossa ajassa tekemään näitä vlogeja. Tai tekee tämän vlogin. Että mä mennään mun niskan kanssa keskiviikkona, kun mun isoveli muutti. Ihan virallisesti. Se muutti se jollekin kaverille. Aika myöhäistä niin kuin nyt muuttaa, että joo, mutta niin. Joo, mutta niin. Sitten 20-vuotias. Tämä on Ruotsista tuotu. Tämä on erittäin arka hevonen, jos tästä huomaatte. Niin tää ei anna silityksiä. Tää on ruotsalainen hevonen. Ja sä haluat näköjään tulla tää ihan kavereita. Meillä on 3 hevosta plus kissa. Siis me ollaan niinku iskaka täällä niinku naisten vallotteimia. Tossa on nainen. Tän, niin, tamma. Meillä oli 1 orihevonen. Sitä ei myyty. Se vietiin kesälaitumalle. Se tulee sitten syksyllä takaisin mun mielestä. Mä en muista, mutta siis mun mielestä. Tarvitseeko herra vettä, kun neiti? Ei nuo tarvitse vettä, mutta jos mä lisäisin itse vähän niinku vettä, mutta ei näköjään tarvitse. Ei ne tarvitse. Siellä se meidän kisumisuo. Tossa on meidän hevostalli. Joo. Mennäänkö me siellä? Mä näytän mitkä meidän hevosten nimet. Mä tarvitsen Juman kautta valot tänne.
No, nyt on valot. Hauhill Easter. Se on siis se... Se peräkkäs. Pistin juoksuksi. Se on siis tuo hevonen tossa. Tuo. Se on siis tuo hevonen. Toi tossa. Tämä tässä, mitä mä sanoin, että se on mustasukkainen. Ihan varma, niin se on mustasukkainen oikeasti. Siis kaikista maailman hevosista me ollaan, tai no okei, toi on niinku meiltä syntynyt, koska Hauhill, se on vähän niinku Heinimään ja sitten on niinku pääsiäinen. You know. Sitten on tää Hauhill Super Lord. Tää on tää meidän vaarassa. Pystykö mä katsoa tätä? Tässä on Hauhill Lemon Ice. Miksi tuo kuulostaa olisi jossain vankilassa? Tässä on Hauhill Lemon Ice. Se on se niin sanottu oranssi hevonen. Se ei välitä niinku yhtään mitään, että vaikka sillä ei annetakaan aika. Se on se Hauhill Easter, kenelle tuon taika. Sitten täällä on tää meidän arkahevonen. Is Arrow. Se on se, mikä on Ruotsista tuotu. Tai niinku ostettu. Mä en oo silloin vielä syntynyt, kun se hevonen oli meillä, että aika kauan on ollut. Aivan mahtava niinku. Aivan mahtava ravihevonen. Vaikka niinku valehtella, mutta se on oikeasti niinku maailman meidän varmaan ehkä. Niin. Kisumisu. Älä lähde pakoon. Tässä on tää meidän kissa. Kaivaisko jotain kuoppaa tohon? Ja mä tiedän miksi. Mulla on vielä paljon opettavaa tästä elämästä. Hei. Tää on täällä niinku kone alla sitten. Tämän nimi on Miina. Mikä 10-vuotias vai mikä tää on, mutta aika vanha. Se on oikeasti erittäin vanha. Ihan niinku aikuista oikeesti. Tossa se näkyy vielä. Nuoleskelee itteensä. Älä huoli, tää vaan tulee YouTubeen sitten. Jos tulee 7 tilaajan julkis. Ei se välitä. Jos mulla olisi vaikka 10 000 tilaajaa, niin sitten olisi varmaan semmonen bileet. Siis kun mä katsoin siitä YT-studiosta, eli niinku YouTube-studio, eli niinku mä pystyn siitä katsoa kaikkia tilastoja. Jos mä saan oikeasti 1000 tilaajaa, arvokkaas mitä se tarkoittaa. Mä saan massia, jos mä saan 1000 tilaajaa. 40, oliko se 40 vai oliko se 4000? Taisi olla 4000. Niin mun videoihin tulee mainokset. Että 1000 tilaajaa mä haluan ainakin, koska mä saan sitä massia. Ja 4000 tilaajasta mäkin haluan,
Koska siis, että mä saan mainoksia mun videoihin, ne olisi oikeastaan aika siistejä. Se tarkoittaa sitä, että mun täytyy tehdä aika pitkää videoitakin. Että niitä mainoksia kerkei tulemaan. Jos mä teen jonkun, 10 pituisen videon, niin niitä mainoksia ei tule. Tai niinku ei niitä näy. Että se tarkoittaa isompia niinku, mikä tää sanoo, isompia niinku näitä videoita sitten. Onhan siellä vielä aikaa. Mulla on 107 tilaa ja edellisessä kanavassa on 131. Miettikää, jos mä olisin sitä jatkanut enemmän ja enemmän paremmaksi. Niin miettikää, jos mä olisin siinä saanut kaikki mainokset ja olisin sitä mukaan saanut rahakin. Herra isä. Mä en tiedä, perustetaanko enää Tubeconia, mutta jos tämä feissi pääsee Tubeconiin, niin tää vaan jää johonkin haaveeksi, saatana. Mutta siis miettikää, jos mä pääsisin Tubeconiin. Ja vielä voittaisin, saatana se. Sit saisitte kaikki olla musta ylpeitä. Siis mulle jää, mä kuuntelen oikeesti sitä Tubeconin All Stars. Hirviä tuuli. Mutta siis mä kuuntelen sitä Tubecon All Stars seuraa mua. Pitäis oikeesti siisti biisi. Että siellä biisissä on Mikirotta. Sitten on Miska. Deata, ei kun Deata on siinä toisessa tippuu biisissä. Ja taas sitä tippuu. Mä en muista. Mutta se seuraa mua biisi on just semmonen mitä mä tiedän. Miten se menee. Ootakas. Tässä on vielä tuo. Laitakin tänne asti. Kattokaa tuota pilveä. Herra Jumala, se on liiankin musta. Mutta täytyy vaikka katsoa takaisin, mä en halua kastua nimittäin. Mutta siis se Tubecon All Stars biisi seuraa mua. Miettikää, jos tämä herra tässä olisi ollut siinä biisissä. Hei, mä haluan jakaa sunkaan kaiken, mikä mulle merkkaa. Jos kiinnostut, niin seuraa mua. Toi tulee satana tän videotaustabiisiksi. Ei. Herra Jumala, mä enäisin tippua satana tonne. Tippua satana kaate. Mä en puhu enää ikinä, okei. Fine. Ei vaan. Mut siis sitten Siis niitä VV-videoitakin tulee. Mutta katsotaan kuinka siistiä olisi. Kun VV tuli ekan kerran Suomeen, niin miettikää, jos se tuli uudesta. Vittu, se olisi siistiä sieltä kuvata. Jos kysytte, mikä mun nykyinen lempi VV-tyyppi on, Sikleri. Se oli ja meni. Heitsei on se nykyinen. Eiku. Mitä vittua? Eiku joo, on se itse. Mä ei oo ihan sekaisin. Lakkaa sitä, että VV AJ Styles on niinku siis niinku on ollut aika monta kertaa. Mikä? 10 seconds. WWE title. 7 kertaa VV Championship. United States 11. Mikä Intercontinental Champion. Onko se sitten 4? Misillä oli vittu enemmän? Siklerillä 12 seconds VV title.
Tää Randy, herra isä. Siis miettikää. Randy. 4. Oot se? Ei ole ainakaan 40, mutta jotain 115 kertaa. VV-taitoa. Siis jos se itse tekee jotain. Randy on kuitenkin face. Se on Matt Riddlein tiimissä. Sitä ei ole enää näkynyt kauheasti. Toivottavasti se vielä tulee näkyviin. Mä toivon sitä. Niin. Miettikää. Että Orton tulee mun VV-lempityypiksi. Tässä on meidän marjoja. Me kerättiin tänään. Vähän se. Ai saakeli. Siinä oli nokkonen. Perhana. Ai. Hemmetti soiko. Apua. Se on hyvä, kun tuo ylhäällä omena. Tuo yksi omena tippui jo. Ja kun aika monta omenaa on täältä puusta tippunut, mutta... Hemmetti, on hyviä. Hei. Mutta tosiaan. Tää oli tämmönen vähän näyttäminen Mä en osaa sanoa steriimi. Tää oli vähän tämmönen näyttäminen. Niinku kaikkea semmoista. Niinku siis you know what I mean. Niinku että näytän vähän mitä täältä iskältä löytyy. Mitä kaikkea. Mutta siis joo. Kaikkea semmoista. Joo, mutta hei tosiaan. Kiitos katsoitte tätä videoa. Nähdään ensi videossa ja muuta. Joo. Moi. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.